No niin, tervetuloa seuraamaan rotuesittelyä ja tällä kertaa vuorossa on Tsekin paimenkoira. Tsekin paimenkoiraa kutsutaan monella nimellä. Suomen Kennelliitto on, kun rotu on tullut Suomeen, niin suomentanut Tsekin paimenkoiran nimen, mutta rodun kotimaassa Tsekeissä se tunnistetaan nimellä Kotski Pes. Ja tässä on nyt tarkoitus kertoa teille ja samalla saatte katsella meidän kauniita eksemplaareja. Tässä on lavalla minun lisäkseni oli Sarja-Leena ja yhdistyksen puheenjohtaja. Meillä on täällä Kara, joka on hypokoira. Sitten meillä on Koju, joka on vielä nuori uros, mutta hänestä tulee isona pelastuskoira. Sitten meillä on Dana, joka on mummokoira ja 11-vuotias siis jo. Ja sitten meillä on uros nimeltä Valdo, 5-vuotias, joka on kovasti mummokoiraa kunnioittaa läsnäolollaan. Ja Kaneli ja Tirri ovat tässä tällaisia 3- ja 5-vuotiaat. Näyttävät kyllä vähän pentumaisilta molemmat, mutta kyseessä on rotu, jolla on tuplaturkki niin sanotusti, eli siellä on alusvilla normaalisti ja pitkä päällikarva. Ja tuosta esimerkiksi Karasta huomaa, että sieltä löytyy molemmat turkit. Ja nämä 2 neitihenkilöä tässä ovat sitten tällaisessa bikiniasussa tässä esittelyssä. Mutta tosiaan maailmalla, jos kysyy Tsekin paimenkoirasta, niin Bohemian Shepherd on englanninkielinen nimi ja tämä Kotski Pes on sitten suurimmassa osassa tuttu. Ja jokaisella rodulla on tällaisia, no ei ehkä nyt pyhiinvaelluskohteita, mutta sellaisia kohteita, mihin aina rodun alkuperämaassa mennään katsomaan. Ja tuolla Ujetstin kylän lähellä on tällainen, siellä on ravintola, jonka pihalta löytyy tällainen Kotski Pes, joka on sitten tällainen kohde, missä yleensä sitten kun tsekeissä käydään, niin käydään valokuvaamassa koiraa. Että se on sellainen tyypillinen, että ei voi sanoa pienoismalli, vaan mikä se on suurennos Tsekin paimenkoirasta. Et sillä on pituutta on kokonaisesti 8 metriä ja siellä myöskin pääsee tuolta takakautta tuonne kielen taakse katselemaan maisemia koirasta ulospäin. Ja kaikilla on varmasti mukava asento, sillä rodun historia alkaa 1200-1300-luvun vaihteesta. Ihan en kerro siitä kaikkia enkä tiedä, mutta hyvin aktiivinen rotu on ollut ja Bayerin ja Tsekin välisellä siinä meni ennen tällainen suosittu maantie, joka niin siinä on pieni painovirhe, alue on Kotsko. Ja siellä nämä Kotskon ihmiset tunnistautuivat vaakunissaan ja viireissään niin tällaisesta koiran päästä, jota katsotaan, että on Tsekin paimenkoiran niin kuin alkuperäinen. Ja tää löytyy sitten myöskin tämä pyöreä logo. Tässä on meidän tsekkiläisen klubin logo, eli sitä käytetään edelleen. Se ei kauheasti eroa tuosta vanhasta. 1500-luvulla oli hyvin aktiivista jalostusta, mutta sitten tuossa toisen maailmansodan aikoihin Tsekin paimenkoiralle kävi niin kuin monelle muullekin rodulle, eli jalostusta oli tosi vähän ja rotu joutui melkein unholaan. Tehtiin elvytysyritys, mutta he eivät päässeet niin kuin rotujärjestelmästä yhteisymmärrykseen. Ja sitten 1980-luvun, tarkalleen ottaen 1984, tällainen Jan Findes sitten päätyi elvyttämään rotua uudelleen ja aloitti määrätietoisen kasvatustyön ja tehtiin rotuunottoja ja yhdistelmiä ja tuossa vuoteen 2000 asti oli avoinna tämä rotuunotto, että nyt se on suljettu. Tuolloin 87-92 Tsekeissä tuli 35 pentuetta ja siitä se on sitten lähtenyt eksponentiaalisesti. Eli Tsekkien kantakirja tässä pedigree-ohjelmassa on noin reilu 10 000 rekisteröityä pentua, että se on Tsekin kansallisrotu. Ja kansainvälinen koiranjalostusliitto, eli kuten me puhutaan täällä FCI:sta tai FCI:stä, niin se hyväksyi rodun koerotuna vuonna 2019. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on oikeus
osallistua muiden paimenkoirien kanssa ykkösryhmän kilpailuihin, mutta tällä hetkellä ei vielä saada niin kuin näitä kansainvälisiä sertifikaatteja, vaan sitten kun rotu vahvistetaan, ja se voi tapahtua aikaisintaan 10 vuoden kuluttua, eli 2029. Sitten emämaa anoo sitä rodun vahvistusta ja sitten meidät toivottavasti hyväksytään niin kuin suunnitelma on. Se edellyttää sitä, että todistetaan, että on pitkäjänteistä jalostustyötä ja rodusta välittämistä ja että näytään ja kuulutaan, niin kuin me yritetään tässä tehdä. Suomessa on tsekinpaimenkoirille yhdistys, joka on nimeltään Yllätys Suomen tsekinpaimenkoirat ry. Ja yhdistyksen tehtävä on tietenkin ylläpitää ja edistää, tukea tätä harrastusta ja herättää kiinnostusta, kuten tässä nyt olemme saaneet muutamia kiinnostuneita kuuntelemaan. Innostetaan toimintaan ja nämä terveitä ja tavoitteen mukaan jalostettuja koiria niin pyritään kehittämään. Eli tsekeissä ei ole massatuotantoa Suomessa, että ihan tutkitutetaan, suositellaan omistajille tutkimista, kasvattajat tutkivat. Meillä on hyvin tutkittu rotu. No, totta kai kun tutkitaan, niin sieltä tulee tuloksia. Ja silloin saattaa joskus löytyä jotain sellaista, että pitää kiinnittää huomiota, se otetaan jalostuksessa niin kuin välittömästi huomioon. Meillä nyt alkaa 3. jalostuksen tavoiteohjelma, eli on koko lähes sen ajan, kun se Suomessa ollut, niin on kiinnitetty huomiota näihin tavoitteelliseen jalostamiseen. Pyritään järjestämään niin kaikkea tsekkihenkistä ja kaikkea muuta tapahtumaa. Ja toki valvotaan jäsentemme etuja. Meidän rotujärjestömme on vuodesta 2013 ensi vuoden loppuun Suomen palveluskoiraliitto. He hakevat tällaisen lajiliiton asemaa, joka tarkoittaa sitä, että tsekinpaimenkoirat eivät voi toimia heidän allaan enää ensi vuoden jälkeen, eikä mikään muukaan rotujärjestö, vaan me haemme sitten ensi vuodeksi palveluskoiraliiton kautta Kennelliitolta rotujärjestöasemaa. Ja Pohjoismainen Kennelunioni on tämän rodun hyväksynyt 2013 ja palveluskoirakilpailuoikeudet on saatu 2014. Ensimmäiset koirat Suomeen on tuotu 2009 vuonna ja nyt syksyllä 2024 on Suomessa rekisteröity 609 tsekinpaimenkoiraa. Ihan harvinaisesta rodusta ei enää ole kysymys. Mitä sitten, en tiedä kuinka paljon siitä näkyy teille sinne. Koko luokkaa tässä näette, tässä on sekä uroksia että narttuja. Eli urokset ovat suurin piirtein tai rotumääritelmän mukaan 52-55 senttiä korkeita, nartut 49-52 senttiä. Ja siinä on niin, plus miinus 2 senttimetriä. Ja paino vaihtelee 18 ja 25 kilon. Ja mitä on nämä tärkeät mittasuhteet, en tiedä kuinka hyvin ulkomuototuomarit näitä pystyvät toteuttamaan. Tässä sanotaan, että täysikasvuiselle koiralle ihanteellinen mittasuhde on rungon pituus 110% säkäkorkeudesta, rintakehän syvyys 49% säkäkorkeudesta ja kuono-osan pituus 46% pään koko pituudesta. Mutta toki tuomarit, jotka on tottunut katsomaan esimerkiksi tsekinpaimenkoiraa ulkomuodollisesti, niin osaavat sanoa näitä mittasuhteita ilman, että niitä tarvitsee nyt prosentuaalisesti mittailla. Mutta kaikki asiat on pitänyt yrittää jotenkin niin päivittää. Yleisvaikutelmana tässä on siis keskikokoinen, paimenkoiratyyppinen, rungoltaan suorakaiteen muotoinen koira. Karva on pitkä ja runsas pohjavilla tekee siitä säänkestävää ja suojaavaa. Tässä on juuri se, että tsekinpaimenkoiran ottajalle vinkkinä, että harva tsekinpaimenkoira kieltäytyy menemästä sinne märkään ja kylmään
jos sit sellaisen haluaa, niin pitää siinä tapauksessa ehkä katsoa. Näissäkin on kyllä poikkeusyksilöitä, että jos on hyvin hyvä tai huono tuuri, riippuu mitä haluaa. Mutta pääsääntöisesti mielellään ulkoilevat. Ja tyypillinen tuntomerkki on hyvä ryhti, pienet korvat, linjakas kaula, erottuva säkä sekä tuuhean runsas turkki. Kevyet ja vapaat liikkeet. Nämä ovat luonteeltaan erittäin eloisia. Siellä on Valdo esimerkiksi hyvin eloisalla päällä tänään. Mutta ovat tällaisia perheuskollisia ja hyvin perheeseen sitoutuneita ja erityisen niin kuin lapsiystävällisiä. Mukautuvat erilaisiin tilanteisiin ja sopivat hyvin esimerkiksi just tällaisiksi niin sanotus hyötykoiriksi. Meillä on hypokoirina, niin kuin Kara, niin on muitakin koiria. Sitten on kuuloja tukikoirina. Ja mitäs muuta meillä on? Koulukoirina ja sitten on näitä lukukoiria tällaisina. Ja on ainakin yhden terapeutin tiedän, jolla on ihan terapiakoirana. On tällainen sekin paimenkoira. Plus sitten, että meillä on ainakin yksi vankilakoira. Sitten on rajakoirana on. Että ne tavallaan hyvin monipuoliseen tekemiseen ja varsinkin ihmisille, jotka haluaa harrastaa useita lajeja, niin tästä löytyy kyllä hyvä työkappale. Rotumääritelmässä sanotaan myöskin, että tämä sopii opaskoiraksi. Ei ole tiedossani, että Suomessa olisi käytössä ollut, mutta Tsekeistä juuri oli paikallisessa lehdessä tarinaa koirasta, joka oli siellä valmistunut opaskoiraksi ja niin kuin hyvin oli niin koulutettavissa myöskin siihen. Suojelu on laji, mitä Suomessa ei kovin laajalti tsekkien kanssa harrasteta, mutta Tsekeissä on ihan koulutustunnuksella koiria tähänkin tarkoitukseen, että löytyy, vaikka ei niin kuin rotuna ole sillä tavalla kovimmasta päästä. Hajuaisti on se, millä mielellään työskentelee. Ja ihan lyhyesti, jos tässä näkyy, otin tämän vuoden tilastoa noista, mitä Kennelliitossa oli tapahtumia, niin oli harrastettu agilit- ja hyötykoirakokeita ja kansainvälisen pelastuskoirakoekin siellä oli joukossa. Tähän testaamiseen, mistä puhuin, niin tämä toimii myöskin luonnepuolelle, eli on luonnetestiä, sitten on jalostuksen, Kennelliiton käyttäytymisen jalostustarkastus, jossa aika moni on käynyt, sekä MH-testaus, että siellä kyllä koiria käytetään. Muutamia paimennustaipumustestiä, Nosework on nostanut selvästi päätään ja rallitokosta koekäynnit on lisääntynyt. Ja pelastuskoirakokeita meillä on myöskin. Hyvä. Tässä niin meillä on muuten terveystilastoa. Mä luulen, että meillä alkaa aikakin tulla täyteen. Hyvä. Me kiitämme huomiosta. Ja meidät löytää tuolta standilta 15-20 metriä tuohon suuntaan. Tervetuloa.